Chilille, terve! Let Finland! Keskiviikkona julkaisinkin video, joka oli näistä natiikoista. Ja mä olin tosiaan sen video kuvannut jo aikaa sitten ja olin tehnyt, editoinut ja kaikki sen valmiiksi. Ja sitten sen jälkeen, kun mä olin sen videon tehnyt, että se oli niinku julkaisua vaille valmis, niin kävi niin hienosti, että tosiaan Let Finland lähti sponsoroimaan mua. Niin nyt sitten osakseen meni, positiivisesta syystä meni sitten nuo valohommat vähän sen uusiksi. Eli tuun myös käyttämään nyt tätä lediä, minkä Let Finland mulle antoi. Käytän toki myös noita natiikoita, mutta käytän myöskin tätä, niin katsotaan nyt tätä heidän antamaa lediä. On kyllä pähiäkampi. Ja lähempääkö kattoo, niin siinä on 60 teholediä. Ja ihan läheltä katsottuna, niin näyttää tältä. Ja niin kuin huomaatte, niin osa noista näyttää pikkusen eriltä, koska tässä on nyt semmonen systeemi. Täällä on kaksi virtakytkintä. Tässä on niinku kukitus- ja veke-moodit erikseen. Ja sitten voi paahtaa myös tosiaan ihan täysillä. Elikkä firma on semmonen kuin Let Finland. Kotimainen yritys, niin kuin nimestäkin voisi päätellä, Kempeleensä operoi, niin tosiaan he lähti mua sponssaamaan, antoi mulle tämä ihan ilmatteeksi, että testikäyttöön menee. Ja tosiaan tää on nämä teholedit, niin nämä on 5-wattisia, eli 60 kertaa 5 wattia, eli teoreettinen teho tällä on 300 wattia. Ja niin kuin ledit aina, niin ei ole ihan tietenkään ihan maksimilla paaheta sitten, että ne ledit kestää pikkusen pitempään. Mutta yli 200 wattia tämä kuitenkin seinästä ottaa, mikä on todella hyvinkö. Joskus näissä halpis Alibaba-ledeissähän on se ongelma, että luvataan 1000 wattia ja todellinen teho on 100. Niin tämä tosiaan yli 200 ottaa seinästä. Tämä on tosi tehokas. Mä oon tätä kertaalleen jo kokeillut. Katsotaan kohta, miten tää toimii. Ja sitten täällä on tosiaan näkky, niin tän voi kytkiä sarjaan. Eli näitä samoja ledejä sitten mukaan tulee semmoset liitoskappaleekki. Niin näitä voi liittää tosiaan sitten sarjaan kätevästi yhteen. Hyvät tuulettimet löytyy. Mä yllätyin siitä, kuinka hiljainen tää on. Katsotaan sekin kohta, niin näyttää tarkemmin. Niin on kyllä pähiä kampeja, ehdottomasti tulee mulla tämä kauan kasvatuskäyttöön ja nyt sitten lykätään tämä päälle. Kohtalaisen pimieltä näyttää. Mulla ei ole nyt pirtissä mitään valoja päällä. Nyt ehkä siellä ihan aavistus tuonne keittiön näkyy, siellä jotakin katuvalua. Katuvalua tulee nyt, mä itse asiassa näe tuosta näytöltä hirveästi juuri mitään. Mutta mä istun tässä nyt tämän kameran vieressä ja lykätäänpä tämä päälle. Niin kuin näette, niin tää on ihan järjettömän kirkas. Kamera-automatiikka tietenkin tekee nyt sen, että se säätää nyt tuo valosuuden suhteen tuota, mutta näitä varmaan alkuun kuinka kirkkaana se kävi ennen kuin se kamera sitten automatiikka sitä hiljenti, mutta kyllähän tästä nyt näkee, että täysin pimiästä pirtistä, että miten tämä niin kuin valaisee nyt. Valaisee nyt koko huonetta ja nyt tää on tosiaan nyt aivan tämän kameran vieressä. Nyt on jopa niin kuin ihan samalla korkeudella. Ja se ei tuo enempää ääntä pietä. Ja mä puhuin niistä valaisumoodeista, niin tässä on nyt se niin sanottu veke-moodi, eli vähän enemmän niin kuin kasvuun. Toki se pienentää sitten sitä
tehua, koska se käyttää vaan toista moodia. Ja sitten jos laitetaan näin, niin kuin näette, niin nyt on selkeästi punaisemman sävyistä, niin tässä on nyt se kukitusmoodi, mutta voi piettää sitten ihan tietenkin täysin, opsista nyt laittoin kiinni vahingossa, täysin päällä voi piettää molempiakin, niin ai että, on kirkasta. Katsotaanpa, jos mä nyt, mitenhän mä tämän laittasin siten, että mä saan vähän, laitetaanpa tuota vähän alle, niin mä saan tämän pikkusen korkeammalle, niin meen tuohon nyt itse sitten seisoskelemaan, eli nyt tää. Niin, nyt kun itse tässä tällä nyt mä en pysty katsomaan sinne, koska nyt tuo ledi tuijaa mua nyt niin suoraan silmiin, että tässä on monta metriä väliä ja mulla käy silmin tuo ledi, mä en pysty katsomaan oikein sinne, se on tosi kirkas, niin kyllähän tuosta tehua löytyy. Mielenkiintoista näytän, että se ledi on tietenkin tuolla pöhisee. Noinkin matalalla on. Niin, nyt kun mä menen tästä etteiseen, niin täällä on kuitenkin niin kuin näinkin kirkasta täällä etteisessä. Mulla ei ole täällä mikään valo päällä. Eikä tuu tuolta takkaakaan mistään nyt. Ei tuu mitään muuta valoa kuin tuo ledin valo. Niin se tosiaan seiniä heijastaa tuolta. Niin kuin nyt näette hyvin tuossa, jos mä tuon kameran automatiikan, niin nyt kun mä käännän, niin miten se korjaa sitä. Mutta näette tosiaan, että mä oon kokonaan, mä oon tässä etteisessä nytte. Ja täällä on kuitenkin näin kirkasta sen, että se on nurkan takana tuo ledi pöhisee. Niin kyllähän siitä tehua löytyy. Sielläpä se ledi pöhisee yhden natikan kanssa. Tuossa on nyt niin sanotusti ovi kiinni, niin olohuoneessa pystyy kyllä ihan hyvin olemaan. Tuo blokkaa melko hyvin valon. Totta kai tuolta ylhäältä tulee valua, mutta että ei muuten häiritse silmää, niin pystyy aivan hyvin olohuoneessa olemaan. Ja sitten kun me aukastaan tämä näin, niin onhan täällä kirkasta. Kamera-automatiikasta on monesti puhunut, niin se nyt tekee sen, että tästä ei taaskaan näe, että kuinka oikeasti täällä on kirkasta. Tuossa on yksi 250 natiikka, minkä silloin keskiviikon videolla esitteli. Ja tuolla on sitten se LED Finlandin antama ledi. Älyttömän kirkastahan se on ja mun olohuone loistaa kyllä kauas. Parveke on tuolla. Verhot auki tietenkin, ikkunat, että pääsee auringonvaluakin sisään, jahka sitä alkaa enempi tulemaan. Mutta kyllähän tää mun parveke helottaa kauas. Mä Instagramiin sitä kuvaa päivitinkin. Sitten kun saat sallii, niin tuo ledihän me viiää parvekkeelle ja varmaan pistän sitten noita natikoita sitten laitan vielä kaksi ellen kolme. Todennäköisesti kaksi sitten lisäksi tuonne parvekkeelle, niin hyvät valot tulle. Eli iso kiitos LED Finlandille, että lähti sponssaa mun kanavaa ja antoi tämä ledin mulle käyttöön. Ehdottomasti tulee kasvatuksiin nyt sitten mukaan tälle kauelle. Mä laitan linkkiä tuonne alapuolelle, käykää kattoon. Tosiaan suomalainen firma hyvin laadukkaita ledejä tekee, niin käykää kattoon lisää linkkiä alapuolella. Minä oon Chili Ile ja ei se polta pahasti.